Mitä jos ylittäisit Suomen rajan ainoastaan löytääksesi paikan, joka tuntuu täysin ruotsalaiselta? Vastauksen voit löytää Itämeren sydämestä. Ahvenanmaa, uniikki saaristo, joka toimii kuin oma pieni maailma. Täällä ruotsi on alueen virallinen kieli ja monimutkainen historia on muokannut saaristosta omanlaisensa verrattuna Manner-Suomeen. Paradoksin juuret juontaa pitkälle menneisyyteen. Suomi oli osa Ruotsin kuningaskuntaa yli 600 vuoden ajan. Tämä osa historiaa vaikutti kaksoisidentiteetin muodostumiseen koko maassa, mutta Ahvenanmaalle se loi täysin omanlaisensa tarinan. Nykyään noin 5% suomalaisista puhuu ruotsia äidinkielenään, erityisesti länsirannikoilla ja saaristossa. Ahvenanmaa erottuu joukosta. Täällä ruotsi ei ole ainoastaan toinen virallisista kielistä. Ruotsi on alueen pääkieli, eikä suomea käytetä lainkaan virallisissa konteksteissa. 30 000 asukkaan Ahvenanmaa nauttii erityisestä autonomiastaan. Sillä on oma parlamentti, omat lait ja jopa omat postimerkit. Ehkä kaikista kiehtovinta on Ahvenanmaan ainutlaatuinen asema täysin demilitarisoituneena alueena. 1800-luvulla tehty sopimus takaa sen, että sinne ei ole sijoitettu armeijan tukikohtia tai joukkoja. Vaikka Ahvenanmaa saattaa tuntua varsin ruotsalaiselta kielen ja kulttuurin puolesta, se on oikeastaan ylpeä ja ainutlaatuinen osa Suomea. Tämä kaksoisidentiteetti näkyy jopa alueen lipussa. Pohjoismainen risti aivan kuten Ruotsin lipussa, mutta punainen risti sen keskellä. Se symboloi täydellisesti Ahvenanmaan uniikkia asemaa Suomessa. Maarianhamina on Ahvenanmaan hurmaava noin 12 000 asukkaan merenrantapääkaupunki, joka toimii solmukohtana päivittäisille Ruotsista ja Suomesta saapuville lautoille. Se on koti myös Pommernille, mahtavalle purjelaivalle, joka on muutettu museoksi, joka kertoo tarinaa saariston vahvasta merenkulun perinteestä. Ahvenanmaan kauneus lepää sen maisemissa, mutta se on myös upea kohde kulinaristeille. Se on kuuluisa saaristolaisleivästä, kotitekoisesta siideristään ja ainutlaatuisesta Ahvenanmaan pannukakusta, joka tarjoillaan marjojen ja kermavahdon kera. Loppujen lopuksi Ahvenanmaan tarina on voimakas kertomus omaleimaisesta identiteetistä. Se on paikka Suomessa, jossa Ruotsin perintö kukoistaa ylpeästi tarjoten meille katsauksen uniikkiin pohjoismaiseen fuusioon.